Ja sitten 10 kertaa eteenpäin. Sitten tehdään tämmöstä liikettä, niin tämmöstä vaan heiluria näin, että tulee taas niin letkeyttä. Polvet saa olla silleen niin ihan vähän koukussa, että ne ei ole niin ihan lukossa näin vaan vähän tälleen. Ja sitten vaan niin heiluttelee näin vaan. Sekin tuntuu varmaan jo siinä polvessa, jos se on kipiä. Niin kantapäät maahan. Niin on niinkö tukevasti siinä maassa. Sitten vaan pörskelee näin, että pitää kääntää päätä tällä mukana. Niin semmonen 10 kertaa. Sitten tehdään semmoista niinku kyykkyliikettä näin. Pistän kädet tähän eteen. Ja sitten tälle, niin ei saa mennä tämä enempää. Ihan tälleen vähäsen vaan. Niin pysyy ne polvet silleen niinkö suorana pyllyä vaan vähän alaspäin. Eli ihan vähän vaan, tälleen näin vaan. Ja no ainut mikä tällä tehdään, niin saa vähän semmoista niinkö liikettä siihen polveen vaan, ei mitään muuta. Näitä tehdään 20. Tai ainakin sen verran aikaa, kun kuuntelet mua nyt vielä. Näin. Sitten. Periaatteessa olisi parempi ehkä, kun vähän lämmiteltäisiin, mutta mä tiedän, että mä haluan sille polvelle tehdä jotakin jo. Ja tehdään sitä pientä liikettä ensin. Eli menet istumaan. Siinä sun matolle. Ja sitten laitat sen, saa olla aika isolla näin tää lenkki. Niin laitat tonne niinkö, ensin vaikka sen hyvän jalan alle. Niin jalkapohjassa näin. Ja sitten otat siitä kohin kiinni vaikka tästä niinkö polven kohdalta. Ja autat sillä, nostat sitä vaan niinkö näin ylöspäin. Eli se tuntuu ehkä täällä lonkassa, yrität pitää selää suorana. Ja sitten nostat näin ylöspäin. 10 kertaa. Ja sitten vaihdat vaan sitä jalkaa. Ja sitten kun se on se kipiempi jalka, niin sitten pitää varovasti tehdä. Niin sitä kanssa nostat vaan. Ja silloinhan se on vähän niin kuin lukossa se polovi, mutta se, kun tämä nauha tukee sitä, niin se auttaa. Näin. Sitten 10 molempia. Kädet ylös. Poloville. Ja tähän säärien kohdalle. Ei tarvitse sen pitemmälle. Selkä suorana. Sitten laitat tähän polven viereen tälle puolelle maahan. Takas säärien päälle ja toiselle puolelle tähän maahan. Säärien päälle, toiselle puolelle. Se mitään muuta kuin vaan liikettä tehdään nyt vaan. Tuntuu ehkä pöljältä, kun te olette tehneet kaikkia niitä jumppia, missä te oikein kunnolla urheilette. Mutta tää on niinku tämmöstä, että sulla vaan niinku vähän lämpenee ensin tuolta. Sitten taas menet suoraan, kädet ylös, käännyt toisinpäin ja kädet tänne maahan. Molemmat kämmenet maahan. Kädet ylös, käännyt toiselle puolelle ja kädet kämmenet maahan. Ylös. Sen koskaan tule saamaan.